En tiedä mikä tässä on. Meillä on tota... Oh, no niin, nyt ollaan vihreällä ja lähdetään päivän aiheeseen. Eli puhutaan tänään tuosta varallisuusverosta. Mä en halua niin paljon politiikkaan mennä, mutta mietitään tätä tässä päivän aiheeseen. Eli puhutaan tänään tuosta varallisuusverosta. Mä en halua niin paljon politiikkaan mennä, mutta mietitään tätä asuntoa omistavia sitten verotettaisiin tietyn verran. Ja niin kuin varmaan olette huomannut, niin sitten aina jokainen vero, kun niitä veroja saadaan, niin eihän niitä veroja laskemaan lähdetä. Eli tämmöisen uuden verokannan muodostaminen, niin vaikka se tuodaan sitten sillä, että se on vain 0,5% siitä varallisuudesta, niin jos tämmöinen vero menisi läpi, niin te tuutte huomaamaan, että kohta se on sitten se 10% vuodessa, eli alle 10 vuodessa sitten valtio syö kokonaan sen sun varallisuuden, mitä oot joskus päässyt kerryttämään. Ja mä uskon, että tämä on mielenkiintoinen aihe, erityisesti jos sieltä langan toisesta päästä löytyy asuntosijoittajia, niin ajatellaan me normaalit ihmiset, ajatellaan aina, että se on niin kauhean kaukasta, että kyllähän niillä miljonääreillä on rahaa maksaa. Mutta nyt jos otetaan niinku joukko, että niinku helsinkiläiset asuntosijoittajat, niin jos sä kutsut itseäsi stadilaiseksi asuntosijoittajaksi, niin mä oon varma, että sulla on yli 1 000 000 varallisuutta. Ja silloin sä joutuisit joka vuosi jostain repimään liin taskuihin sitten fyrkkaa, riippumatta tekeekö se sun pääoma sinä vuonna edes tuottoa. Ja nyt jos ajatellaan niinku helsinkiläisen stadilaisen asuntosijoittajien silmillä tätä ehdotusta, niin tällä hetkellä kun stadissa pientä turbulenssia asuntojen hinnoissa ja asuntojen hinnat laskee, niin kelatkaa, että samaan aikaan sitten vasemmistolehto ehdottaa sitä, että sen lisäksi sun pitäisi maksaa siitä veroa, että sä pidät itselläsi riskisijoitusta. Jari Sarasvuokin on sitä mieltä, että tämä on hyvä juttu. Mä en tiennytkään, että Jari on liittynyt tähän kommunistijengiin. Eli mä haluan sanoa sen kaikille, että aina pääoman verottaminen, se on kommunismi. Uskokaa tämä, ajatelkaa vähän. Eli aina kun lähdetään pääomaa verottamaan, niin se on kommunismia. Eli nyt jos ajatellaan tätä stadilaisen asuntosijoittajan silmin, niin se, että sulla on riskivarallisuutta, niin sä joudut maksamaan siitä sitten liin mukaan vuosittain vielä erikseen siitä pääomasta. Ja se, mistä suomalainen hyvinvointi tulee, niin se tulee siitä, että Suomeen yrittäjät on tehnyt sijoituksia. Eli pääoma on sijoitettu Suomeen ja se pääoma, kun se tekee tuottoja, eli tarjoaa niitä työpaikkoja, tuottaa jotain, niin siellä on sitä verotettavaa, millä se suomalainen hyvinvointi on rakennettu. Ja nyt puhutaan paljon siitä, että tämmöinen miljonäärivero aiheuttaisi sen, että nämä pääomat laitettaisiin piiloon tai niin tai näin. Niin itse asiassa mä en näe sitä ongelmana, se, että se on yksi detaili, mitä negatiivinen detaili, mitä tämmöinen pääomavero aiheuttaisi, varallisuusvero aiheuttaisi, olisi se nimenomaan, että pääomia laitettaisiin piiloon. Mutta vielä suurempi ongelma on siinä, että tämmöiset verot syö sitä pääomaa. Ja kun se pääoma on nimenomaan se, mikä luo niitä tuottoja Suomeen, niin tämä on ihan mieletöntä tuoda tämmöisiä ehdotuksia edes ilmoille. Mutta se lyhyt intro tähän. Mä hei mielellään kuuntelisin teidän kantaa näihin asioihin ja jutellaan pikkasen tästä aiheesta. Tämä lyhyt intro tämän päivän Asunnot Liveen. Asunnot Live siis ajankohtaisohjelmaa asunnoista, varallisuudesta, sijoittamisesta. Mä oon Markku Mutanen ja minä välitän. Peetu laittaa, haluset ne, kenellä on jakaa sitä niille, jolla ei ole. No tämä on se klassinen, että jos kaikille jaettaisiin kaikki tasan, niin kohta kenelläkään ei olisi mitään. Eli tässä on tosiaan sitten se, mitä tuossa keskusteltiinkin yhdessä oikeistoryhmässäkin, niin se, että jossain vaiheessa, kun rouva Andersson pääsee tätä jatkamaan, tätä pääoman verottamista, niin tämähän johtaa siihen, että jossain vaiheessa tämän euroliiran kurssi muuttuu sellaiseksi, että me ollaan kaikki miljonäärejä.
Uskokaa pois. Suuntahan nyt on jo siihen suuntaan, että tässä pitää alkaa painamaan euron lisää nollia, jotta me pystytään tuo kallis energiahinta maksamaan. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että meitä kaikkiin verotetaan. Ja mikä siinä sitten verotetaan tuolla varallisuusverolla? Ja sitten kun sitä aletaan sitä kaikkien varallisuutta verottamaan, niin mitä se tarkoittaa? Eihän me tarvita rahaakaan kohta. Mihin me sitä rahaa tarvitaan? Miettikää sitä. Peetu laittaa, mutta itse on kyllä sitä mieltä, että ne, ketkä on ansainnut miljoonan omaisuuden, niin nauttikoon siitä. Juuri näin, siis tämä Peetu, juuri näin. Mä oon ihan samaa mieltä ja tämä on se, mikä nimenomaan luo hyvinvointia, että ne miljonäärit laittaa sen rahan kiertämään ja mielellään sen rahan kiertämään Suomessa. Ja mitä älyttömämpiä veroja ja sääntöjä me laitetaan Suomessa pystyyn, niin sitä vähemmän se raha Suomessa kiertää. Pekka Ranta laittaa, tämä on tällaista, mikä miellyttää vasemmistoliiton äänestäjiä. Mut hei, olisiko täällä nyt joku vasemmistoliiton äänestäjä paikalla? Mä mielellään keskustelin tästä aiheesta, että minkä takia. Miettikää hei nyt oikeasti, ensinnäkin anteeksi maanviljelijät, mä sanoin tästä jo viime syksynä, nyt osa alkaa jopa tajumaan. Mä puhuin tästä viime syksynä, anteeksi maanviljelijät, että kuinka karuun asemaan Suomessa maanviljelijät on ajettu. Maalla semmoinen tila, mikä oikeasti nyt tuottaa jotain niin kuin Suomen mittakaavassa merkittävästi elintarvikkeita, niin menee varmasti tuohon varallisuusveroluokkaan. Niin siitä, että sä teet nytkin jo hyvin haastavasti kannattavaa bisnestä olemalla maanviljelijä, niin sä joutuisit taas maksamaan yhden uuden veron. Tämä koskee niin kuin aika jänniin, jos mä nyt nostan niin kuin helsinkiläiset, stadilaiset, asuntosijoittajat ja sitten maanviljelijät tähän samalle listalle, niin ne on niitä, ketä Liitäällä haluaa alkaa sitten verottamaan vielä entistä enemmän. Vanhukset ja työttömät, no sitten kun ajatellaan työttömät, siis meillä pitää olla sosiaaliturva, mutta mikä on, mä oon puhunut siitäkin, sit me tullaan perustulosta puhumaan aina, kun me aletaan puhumaan työttömistä, niin minkä takia meillä on työttömiä? Siis mun mielestä työtön on helvetin vanhakantainen käsite. Et meidän pitäisi kokonaan unohtaa termi työtön. Lopetetaan se, siis lopetetaan työttömät, oikeasti. Ja mä aloitin tämän sille, että mä sanoin, että mä kannatan siis perustuloa. Että olisi olemassa tietty perustulo, mikä takaisi sen, että ihminen pystyy hankkimaan itselleen ruokaa. Meillä on ilmainen terveydenhuolto, meillä pitäisi olla ilmaiset lääkkeet. Sen jälkeen sitten jokainen päättää, että ostaako keskikaljaa vai lihapiirakoita. Sen päättää sitten jokainen ihan itse. Joo, Paavo, tämä on ihan naurettava. Sauli laittaa, varallisuusvero, aivan järkyttävä idea, ei houkuttele sijoittajia Suomeen. No tämä on Sauli se, mistä mä tuossa intros puhuinkin. Mä tiedän siis, mulla on kansainvälisiä sijoittajia LinkedInin puolella noin 4000 kontaktina, minkä kanssa ollaan tehty siis kansainvälistä bisnestä. Ja me ollaan heidän ropattu, me ollaan tällä hetkellä Venäjän takana oikeasti. Venäjän takana siinä, mitkä on houkuttelevempia maita sijoituskohteina. Et muistakaa sitä aina, kun hössötetään näistä niin kuin hyvin suomikeskeisestä näkökulmasta, niin välillä katsoo vähän perspektiivistä ulospäin, miltä se Suomi näyttää tällä hetkellä ulkomaisten silmissä, ei hyvältä näytä. Tämmöiset verot lähettää miljonäärit Monakon kirjoille. No näinhän se on jo nyt kehitys mennyt eteenpäin. Monako kiittää, Suomi ei. Mutta tästä me ollaan puhuttu paljon ja palkkakeskusteluissakin puhuttu siitä, että minkä takia Suomessa maksetaan pieniä palkkoja ja ihmetellään sitten, kun muut lähdetään täältä ulkomaille töihin. Monako on köyhille. Dygy laittaa, että en tule ikinä olemaan miljonääri, niin ei silleen koske mua. Mutta hei, tämä on väärä ajattelumalli. Tämä on nyt hyvä. Dygy, sä tuut nyt asian ytimeen. Mä tuossa intros jo puhuin siitä, että nyt tämän rahapolitiikan, mitä Euroopassa ja Suomessa harjoitetaan, niin sen seurauksena tulee olemaan se, että euroihin lyödään lisää nollia. Te tuutte näkemään sen, että jos rahaa vaan jaetaan jatkuvasti ilman mitään vastuita, niin se tulee tekemään siihen, että euroon tullaan lisäämään lisäliite nimeltä liira. Eli me tullaan näkemään semmoinen valuuttajärjestelmä, mitä kutsutaan euroliiraksi. Ja sä tuut nyky olemaan miljonääri siinä kehityksessä. Ja mulla on ollut monen bambumaan valuutta. Mulla on muun muassa Zimbabwen seteli, mikä on 100 miljardin seteli.
se, että kuinka paljon sillä on arvoa, niin kyllä Serlan vessapaperi voittaa sen niin kuin ainakin käyttöarvossa helposti. Rulla Serlaa on jo paljon kalliimpi kuin tuo Zimbabwen seteli. Mutta siihenhän se sitten johtaa, että mutta sun ei nyky kannata tuudittautua siis tuohon, että susta ei tule miljonääriä. Monellakin tapaa. Me ollaan puhuttu täällä sit sijoittamisesta ja siitä, että mä haluan rohkaista ihmisiä sijoittamaan itseensä. Siis se on ensiarvoisen tärkeää, että kaikki sijoittaa ensiksi itseensä, mutta kysytään sitä, että mikä on sellainen hyvä kohde, mihin kannattaa sijoittaa. Sijoittakaa itteen, se on niinku se ihan ensimmäinen sijoituskohde. No Paavo Terä, tämä on se, mikä mun huoli on, että Suomessa viimeistään verottaja pitää huolen siitä, että ei voi rikastua. No, me ollaan kohtuullisessa tilanteessa oltu Suomessa. Me ollaan, niin kuin jos Japaniin vertailee, niin esimerkiksi niin verotuksessa Japanin alapuolella. Eli globaalisti ajateltuna, niin Suomessa ei niin älyttömän korkeat verot ole. No ei mennä hodari-podari niin maahanmuuttoasioihin, mutta siis maahanmuutosta mä oon kommentoinut, mä käytän Sveitsiä mielellään esimerkkinä, maahanmuutossa siis hyviäkin asioita, esimerkiksi Sveitsihän tuottaa, karu sana tuottaa, kun ihmisistä puhutaan, mutta käytetään nyt sitä, Sveitsi tuottaa vähemmän lääkäreitä kuin mitä ne tarvitsee itse, ja ongelma on ratkaistu sillä, että lääkäreille maksetaan kunnon palkkaa. Sitten lääkäreet tulee Saksasta ja Italiasta ja muista maista Sveitsiin töihin. Tämä on se, mitä niin kuin meillä on Suomessa hirveä ongelma, että me Suomessa maksetaan paskoja palkkoja ja sitten me vielä verotetaan niitä paskoja palkkoja ihan helvetisti. Niin meillä ei tule sitä osaavaa työvoimaa Suomeen. Ei mennä noihin maahanmuuttoasioihin, ne ei ole tässä oleellinen kallu kommentti. Tämä johtaa verosuunnittelun kasvamiseen, jotta tulot saadaan rajan alle. No tässä puhutaan siis rölli pääomista, eli sitten me pääomat, niin kun, se on se lieveilmiö, mitä varallisuusvero aina aiheuttaa, niin ihmiset sen jälkeen alkaa jemmailemaan niitä pääomiaan. Ne pienentää niiden yritysten tasearvoja, pienentää, jos nyt puhutaan stadilaisista asuntosijoittajista, mä puhun nyt teidän suulla, kommentoikaa jos mä oon väärässä, mutta stadilainen asuntosijoittaja on halunnut maksimoida sen asunnon vakuusarvon, jotta se saa sitten seuraaviin asuntoihin lainaa, ja tätä kauttahan sitten myös asuntovarallisuus on suomalaisilla merkittävästi kasvanut. Ja tulevaisuudessa, jos tämmöinen pääomavero tulisi, niin kaikkihan haluaisi vaan sitten suunnitella tai arvioida ne omat asuntonsa alakanttiin, jotta ei joutuisi sitten maksamaan vielä varallisuusveroa varainsiirtoveroon ja ihan normaalien ansiotulo- ja yritysverojen lisäksi. Kiitti Milo, kun jaoit liven. Nenas, ottakaa joo, kiitti seurantaa. Hei, aika huikea jakso. Ihmisiä selkeästi kiinnostaa tämä 113 yhtäaikaista seurantaa. Tämä taitaa olla tämänhetkisen Asunnot Liven ennätys. Kiitos siitä. Ja Asunnot Live, siis mun oma ajankohtaisohjelma asunnoista, sijoittamisesta ja varallisuudesta. Siitähän me nyt tässä puhutaan. Mä oon Markku Mutanen ja minä välitän. Tää on siis mun ständityöskentelyä. Mä voisin olla tuolla kauppakeskuksessa kysymässä, että onko asuntoasiat kunnossa vastaavasti kuin ne sähkönmyyjät tai puhelinliittymäkauppiaat siinä vieressä. Mutta mä kysyn täällä teiltä, että oletko harkinnut asuntosi myymistä? Minä välitän. Mä oon tosiaan Markku Mutanen ja välitän Helsingissä asuntoja. Kyllä mä välillä käyn vieraissa sitten Espoossa ja Vantaalla, mutta ihan logistisesti niin tää Helsinki, Pohjois-Helsinki mun aluetta. Ja nyt mulla on kova aluevaltaus tuolla Töölössä menossa ja monopolikampanja rullaa tällä hetkellä Töölössä. Jos sä asut Töölössä, niin käy tsekkaamassa löytyykö sun omasta kadusta tällä hetkellä kova tarjous. Ota yhteyttä. Useri laittaa, meillä on se perus 200 000 vakiotyöttömiä vuodesta toiseen, ketkä nostaa mieluummin vain tukia. Tähän aiheeseen tuli nyt toi, että pitäisikö meidän luopua kokonaan työtön käsitteestä? Mun mielestä se on niinku kovin harhaanjohtava termi näin 2000-luvulla. Luihut vetää aika rankkaa linjaa, eli Luihut kommentoi, mun mielestä pitäisi olla joka kunnassa putka, missä kaikki työttömät joutuu prässään rekisterikilpiin. No mä itse en kannata missään nimessä sitä, että yhtään minkäänlaisia töitä
teetettäisiin väkisin työttömillä. Tämä on yrittäjiltä pois, eli yrittäjien pitää tehdä ne rekisterikilvet ihan oikeasti. Eli jossa tämä olisi esimerkiksi monelle nuorelle varmasti hyvä business alkaa prässäämään, mä käytän nyt luihut tätä esimerkkinä, prässäämään niitä rekisterikilpejä, ei teetetä niitä vangeilla tai työttömillä, mitkä on niin kuin sosiaalituottuja tehtäviä, ja se on sieltä yrityksiltä, veronmaksajilta aina pois. Peetu laittaa, millä termillä näkisit ne sosiaaliturvan nostajat? No, tämä on hyvä keskustelu, että mikä siis on sosiaaliturvan nostaja, mutta mä siis kannatan itse henkilökohtaisesti perustuloa ja se, että on joku minimiturva, mikä on kaikille, millä on mahdollista hankkia Suomessa katto pään päälle ja ruokaa. Sitten jos päättää käyttää sen olueen ja hauskaan elämään, niin se on jokaisen oma valinta, mutta tähän pitää tulla joku niin kuin muutos, että ei ole tämmöistä niin kuin statusta, olen työtön, millä sitten voi rallatella läpi elämän. Kiitti user seuraamisesta. Kardonko jo laittaa, rikkaiden taskusta asumistuki verotetaan, mutta sinnehän se takas päätyykin. No Garden on, Kardonko jo, fiksu ihminen, toi on se, niin kuin, mistä mä tässä vähän puhun, ja mä tiedän, että tästä tulee mulle korville niitä stadilaisilta asuntosijoittajilta, mitä mä tässä toki kalastelen ja mistä mä puhun, niin se, että jos asumistukeen kosketaan, niin se on pois, ja se on erityisesti pois Kojamolta, jos ajatellaan, missä sitä sosiaalista asuntotuotantoa sitten tehdään kaikkein eniten, ja mä väitän, että mä seuraan, hei, Asunnot Livessä nyt Kojamon pilvenpiirtejä siinä Kalasatamassa. Tästä tulee vielä ekstra ja tästä tullaan puhumaan paljon. Se on semmoinen hyvä esimerkki, missä on mun mielestä tehty hienoa arkkitehtuuria ja järkevää rakentamista. Mutta katsotaan nyt, miten se menee, että päätyykö se sosiaaliseen asuntotuotantoon vai nostaako se oikeasti asuntojen arvoa Helsingissä, mikä tarkoitus olisi, mitä pitäisi tapahtua järkevällä rakentamisella näin niin kuin stadin kannalta. Peetu laittaa, työttömien määrä saa joskus miettimään, että kuinka moni niistä on vapaaehtoistyöttömiä. Kyllä. Moroada. Peetu laittaa, en 20 työelämävuoden jälkeen ole koskaan ollut työttömänä, niin luku kuulostaa isolta. Kyllä. Siis on mullakin ollut elämässä niin kuin muutoksia työsuhteiden välillä ja se on, arvostan, että Suomessa on niin kuin sosiaaliturva kolmen lapsen isänä, varsinkin kun täällä ei joudu koulumaksuja maksamaan. Se on ehkä semmoinen, joskus ulkomaille muuttoa miettinytkin niin kuin iso asia, että kun tuon lasten koulutuksen hoitaa Suomessa valtio, niin se on se, miksi täällä on niin kuin, sanotaanko pystynyt omiakin juttuja kehittämään eteenpäin. Se on, olen kiitollinen siitä, mutta sitten jos te katsotte, että mitä näillä vasemmiston ja vasemmistovetoisen hallituksen veroilla nyt on saatu aikaiseksi, niin jostain syystä sitten toi Suomen tulos siinä koulutusjärjestelmässä, mitä mä just kerroin arvostavani, niin on pudonnut johonkin sinne bambumaiden tasolle. Eli nyt mun omat lapset käy koulujärjestelmää, mikä ei kouluta enää niitä osaajia, mitkä pystyisi kilpailemaan sitten kansainvälisillä työmarkkinoilla. Tämä on mun mielestä todella iso huolenaihe näin isänä. Hei, Kapa, kiitti seuraamisesta. Ottakaahan muutkin seurantaa. Useri laittaa, työttömyystilastoja parannellaan, kun laitetaan jengiä käymään niin kursseja, niin että saadaan ihmiset pois työttömyystilaisuusta. Joo. Mutta kurssit, kaikki kouluttaminen, tämä on se, mihin mä niinku haluan kannustaa. Että et käydään jotain, se missä niinku työtön, vaikka me nyt sovittiin, että me luovutaan siitä termistä kokonaisuudessaan, niin kaikki kurssit ja kouluttaminen, niin nehän on just sitä, minkä mä oon nostanut itse keskiöön siinä, että kun puhutaan sijoittamisesta, niin se on se, mikä vie niitä ihmisiä eteenpäin. Ei pakko työt tai vastaavat, mitä täällä ehdoteltiin. Natsomäen kysyy, miksi vassarit on niin kateellisia. No mä en ymmärrä, mikä tää miksi pitää olla aina verottamassa jotain? Miksi ei olla miettimässä sitä, että miten voidaan luoda sitä? Että mitkä keinot on ne, mitkä luo sitä hyvinvointia? Vaikka liioittaisi rikkaalta kaiken veroina, ei sillä ongelmia ratkaista. Verosuunnittelulla viedään rahat pois, se on user totta. Meitsikeitsi, kiitti seuraamisesta. Ottakaa muutkin seurantaa ihmeessä. Moro Satusalmi. Rahan pitäisi isolta osin kiertää ja tälle pitäisi kanssa tehdä jotain.
Satu Salmi, oot asian ytimessä. Mä tein mun MBA-lopputyön siitä, että minkä takia Suomessa on haasteita yrityksillä saada yksityistä pääomaa. Ja se johtuu pitkälti siitä, että tuolloin vuonna 2008 tutkimukseen perustuen, niin Suomessa 75 miljardia makas pankkitileillä. Mä nostin tuossa yhden keinon, että millä tota rahaa saisi kiertämään, ja mikä on mun mielestä oleellinen tällä hetkellä asuntomarkkinalle, niin olisi se, että me poistettaisiin tuo varainsiirtovero kokonaan. Se olisi iso juttu, että oikeasti raha ja asunnot alkaisi kiertää enemmän. Varallisuus pois maasta laittaa jyysäri. Joo, siitä me puhuttiinkin, eli jos tämmöinen varallisuusvero tulisi, niin se tekisi ison hallan toimeliaisuudelle ja yrittämiselle. Jyysär, tästä ollaan samaa mieltä. Laura, kiitti seuraamisesta. Hyvin epätoivoinen yritys hämätä äänestäjiä, laittaa user, mutta edelleenkin mä en ymmärrä, mistä vasemmistoliitto repii nämä äänestäjät aina. Siis, mä lasken siis SDP:n myös tähän ihan samaan jengiin. Niin se, että mistä näitä vappusatasia ja niin kuin näitä niin kuin ilmaisten lounaiden lupailijoita tulee. Mä muuten lupaan aina kanssa ilmaisia lounaita, mutta se on vähän mä ymmärrän sen myös, että niitä ilmaisia lounaita ei ole ja mä maksan itse ne omasta pussistani. Kiitti hei, kun seuraatte. Kiitti Sonia seuraamisesta. Kyllä asuntosijoittajille, jos jollain, niin vivuttaminen on isossa roolissa ja näennäisesti omaisuus on iso. No juuri näin. Siis tämä on se Peetu, mistä puhutaan. Kaikki yrittäjät, kaikki ketkä ottaa riskiä, jotta ne kasvattaa niin kuin omaa varallisuuttaan ja siinä samalla koko Suomen varallisuutta, niin ne ketkä ottaa riskiä niin kuin omalla rahalla, niin niiden varallisuus, no käytetään nyt tätä sanaa näennäisesti, on iso. Se on totta, Peetu. Ja sitten Li on ottamassa niin siitä välistä. Jyysäri kysyy, haetko poliitikoksi, kun vähän väliin heität, on Markku Mutanen ja mä välitän. Siis mä oon kiinteistövälittäjä. Mä välitän siis asuntoja. Asuntomyyjänä toimin Helsingissä ja se on tää syy, miksi mä sanon, että mä välitän. Eli se on tämä koko homma, että miksi teen tätä Asunnot Live-lähetystä, miksi olen TikTokissa ja sosiaalisessa mediassa, niin mä siis käytän tätä omana markkinointina. Täällä on varmaan muuhun helppo tutustua ja kuulla vähän mun ajatuksista. Eli jos oot harkinnut oman asuntosi myyntiä, niin mä välitän. Mutta onko asuntosijoittajasta mitään hyötyä paitsi sille myyjälle? Mutta onko asuntosijoittajasta mitään hyötyä paitsi sille myyjälle? Miksi rakennettaisiin asuntoja, jos kukaan ei niihin sijoittaisi? Tämä on hyvä kysymys. Tämä on niin kuin se monesti, että aina se sijoittaja tai se, kenellä on pääomaa. Asuntosijoittajahan voi verrata suoraan niin kuin yritykseen. Mietitään vanhaa tehdasta, niin jokuhan rakensi sen tehtaan, että ne savupiiput nousi sinne ja sitten alettiin tuottamaan niitä vasemman jalan huopatossuja. Eikö niin? Et siis aina on laitettava rahaa kiinni, jotta saadaan tehdas, mikä alkaa tuottamaan jotain, mistä ihmiset maksaa jotain. Ja siitä sitten toki tulee voittoa sijoittajille ja siitä sitten maksetaan veroa siitä voitosta. Voitto on semmoinen, mitä mun mielestä se on nimenomaan se, millä mitä on hyvä verottaa. Sitten kun siitä riskistä sitä voittoa kotiutetaan niille sijoittajille, omistajille asti tai maksetaan palkkaa. Ne on ne hyvät kohdat, missä kuuluukin verottaa kohtuullisesti. Just näin, Peetu. Ja sitten todellisuudessa realisoitava omaisuus on paljon pienempi. No tästä mä puhuin nimenomaan, että nythän kaikki asuntosijoittajat pyrkii sen omaisuutensa arvioimaan mahdollisimman korkeaksi. Sehän se meidän duuni on ja meidän välittäjien duuni on sitä sijoittajien asuntojen arvoa nostaa. Ja jos tällainen varallisuusvero tulisi, niin kaikkihan taas päinvastoin pyrkisi sitten sen omaisuutensa arvostamaan mahdollisimman pieneksi, eli olemaan mahdollisimman köyhiä. Ja sehän on se, mitä vasemmistoliitto, kommunistit tässä ajaa, että kaikkien pitäisi olla mahdollisimman köyhiä. Mitähän tämä vaikuttaisi perinnön jakoon? Kiitti Saab seuraamisesta. No perinnön jakoon, niin siis perinnön jaossahan nyt perinteisesti taas sitä omaisuuden arvoa pyritään vähättelemään. Eli se on ihan sama asia.
tämä on vastaava, perintöverosta on puhunut myös, eli perintövero on pääoman verottamista ja sitä kautta kommunismia. Aina kun verotetaan pääomaa, niin se on kommunismia. Kiitti paholaisen pää seuraamisesta. Natsoman, että otetaanko laiskottelijatermi käyttöön? Dark laittaa, kyllä pitäisi. No ei se laiskottelijatermikään ole, siis että mä oon edelleenkin sitä mieltä, että se perustulo kun olisi kaikilla, niin se johtaisi siihen, että myös ne työttömät tekis jotain. Ja se mahdollistaisi sen, että ei ainakaan tarvii sen takia vältellä töitä, jotta menettää jonkun tuen. Eli aina kun tekee vaikka sen yhden tunnin töitä, niin se pitäisi saada siitä niin kuin hyöty itselleen, eikä siten, että sit joutuu jotain paperirumpaa pyörittelemään. Se on just, no Satunkaan tästä samaa mieltä, eli Satu laittaa, työtön ei ole aina työtön omasta tahdosta, lisäksi työtön voi kuitenkin tehdä keikkatyötä, osa-aikatyötä, niin juuri tämän, niin kuin, tämän mahdollistaminen, että aina sen työn vastaanottaminen on kannattavaa, niin siitä Satu täysin samaa mieltä. Käsin tehty unelma by Jenny laittaa, onko ensiasunnon säästäminen kannattavaa, jos ajattelee sijoitusasunnon hankkimista tulevaisuudessa? No, on. Se, että säästetään, mutta sitten tavallaan nykyään taas ensiasuntoon pääsee hyvinkin pienillä pääomilla kiinni, eli se asunnon hankkiminen on aina kannattavaa. Ja sitten siitä säästämisestä mä oon puhunut, löytyy TikTokkikin aiheesta, että kannattaako ASP-tiliä esimerkiksi avata vai kannattaako säästää vai sijoittaa mieluummin. Ne on semmosia, mitä kannattaa miettiä. Ja mitä nuorempi oot, niin ei lähdetä nyt puhumaan kryptoihin sijoittamisesta, koska se on uhkapeliä, mutta se, että sijoitetaan johonkin hieman riskipitoisempiin kohteisiin kuin sinne ASP-tilille, niin se saattaa olla ihan kannattavaa. Sitten en kannata tätä mallia, mitä luihut täällä laittaa, että olisi putka, mihin laitettaisiin 8 tunniksi päivässä. Mutta sitten hei, Natsoman. Sä kysyit, mä en sanonut tätä, mutta Natsoman heittää kysymyksen, saako työtön asua Helsingissä? Natsomanilta erittäin hyvä kysymys. Mä en tätä uskalla sanoa ääneen, että se, että minkä takia Helsingissä nostetaan asumistukea, se on tällä hetkellä 600-700 euroa asumistuen maksimi yksin asuvalle. Miettikää, anteeksi maanviljelijät ja stadilainen täällä vähän juttelee sinne maakuntiin päin, niin miettikää, millaisia asuntoja saa 700 euroa kuukaudessa muualta kuin Helsingistä. Jaakko Kosonen, kiitti seuraamisesta. Ottakaa ihmeessä kanavaa seurantaa. Täällä välitetään asuntoja ja puhutaan muun muassa varallisuudesta. Rölli laittaa, perustulo pitäisi joustaa ja nopeassa tahdissa vertaa nykyinflaatiotilanne. No tästä mä oon eri mieltä, Rölli, eli nythän ei ole kysymys inflaatiosta. Tällä hetkellä ei ole olemassa inflaatiota. Me ollaan tilanteessa, mitä pitää kutsua stagflaatioksi. Ja nytten toimet, millä stagflaatiotilannetta, jos lähdetään korjaamaan keinoilla, mitkä on taloustieteessä korjauskeinoja inflaatiokierteen korjaamiseen, niin ne vaan pahentaa stagflaatiota. Ronaldosta laittaa, tuossa jutussa luki, että oman asunnon arvoa ei lasketa, mutta koskeeko tämä siis sijoitusasuntoja? No sijoitusasuntoja juuri koskee. Tästä mä nimenomaan Ronaldotso puhutaan tässä, eli me puhutaan nyt niin kuin kahdesta näkökulmasta, eli stadilaisesta asuntosijoittajasta kaikilla menee varallisuus. Jos sä kehtaat kutsua itse stadilaiseksi asuntosijoittajaksi, niin sulla on varallisuutta enemmän kuin mihin Lee haluaa päästä kiinni. Ja sitten me puhutaan maanviljelijöistä. Mä väitän, että kaikilla maanviljelijöillä, ketkä nyt ei ole jotain siirtolapuutarhahippejä, niin varallisuutta on toi yli 1 000 000 euroa. Ja näitä liian verottamassa. Ja nämä on kuitenkin ne, mitkä luo sitä hyvinvointia Suomeen. Ja nyt kun heidän, ketkä on valmiita ottamaan riskejä, sijoittamaan siihen uusasuntotuotantoon stadissa tai pitämään meidän ruokahuoltoa yllä, niin lii haluaa verottaa niiltä sitä pääomaa, millä riskipääomaa, mitä me Suomessa tarvittaisiin niin kuin kiljuen, niin lii haluaa ottaa tätä ja vähentää sen pääoman määrää ja ottaa sen omiin tarpeisiinsa ja jakaa siis omille äänestäjille. Jyysäri laittaa, kyllä vasemmisto on niin pihalla, ettei mitään rajaa.
Nacho Man, hei, tästä mä tuun tekemään tästä useita TikTokkeja ja eli Kojamolla on yksi pienempiirtäjä niistä vuokralla, mikä on tuossa Kalasatamassa. Ja jos sä asut siellä pilvenpiirteessä, niin hei, mä ottaisin mielellään haastatteluun sut, koska mun pitäisi päästä jakaa sinne mun mainoksiin. Ja niin, että jos hei Kalasatamassa, asut Kalasatamassa, erityisesti niissä pilvenpiirteissä, niin haastattelupyyntöä tulee. Ja jos sulla on joku frendi, kuka asuu siellä Kalasataman pilvenpiirteissä, niin laita koodi. Mä haluaisin haastattelua ja voin haastatella täysin nimettömänä tai sitten. Mutta tämä on semmoinen asia, mitä mä tuun selvittämään ja pitämään tässä keskustelussa yllä, että miten tämä meni. Eli Kojamossa, siellä on nyt, mainostetaan nyt vähän sen, niin Kojamolla hakevat vuokralaisia siis tähän uuteen pilvenpiirtäjään. Siellä on stadin korkeimmat vuokrat ja nyt ei puhuta edes niistä korkeimmista kerroksista. Katsotaan, täyttyykö se oman rahan asiakkaista vai asumistukiasiakkaista. Mitä sä veikkaat? Hoitajana saan ansiosidonnaista 2400 euroa kuukaudessa, saisin tismalleen saman peruspalkan töissä. No ansiosidonnainen, hei sit toinen juttu, sä oot itse maksanut siitä. Eli se niinku, mä jättäisin sen taas rauhaan. Vastaava ansiosidonnainen on ikään kuin vakuutus, sähän oot itse siitä maksanut. Se sitten, että valtio maksaa ansiosidonnaisesta käytännössä työttömyyskassoille, onko se 80%, se on toinen keskustelun aihe. Mutta tässä mallissa, että ihmiset itse päättää, että maksaako ne ansiosidonnaisesta pikkasen ekstraa, vastaavasti, kun maksaksä vähän eläkkeestä ekstraa, niin totta kai sä oot silloin oikeutettu siihen ekstraan, niin tää piste hoitajana, niin oot ihan ansainnut sen ansiosidonnaisen. En lähtisi niihin koskemaan tämänhetkiseen systeemiin. Satu Salmi laittaa, koulutuksen taso vaan on välillä sellaista, että huomaa, että se on ilmaista. No tää on se just se itse kolmen lapsen isänä mun huoli, että minkä mihin ollaan menossa niin kuin Suomen koulutusjärjestelmän kanssa, että jos mä saan, mikä on todella kiitollinen siitä, mulle ei olisi itsellä tällä hetkellä varaa maksaa jotain jenkkien tutkintomaksuja omille lapsille, mutta Suomessa on mahdollista saada ne ilmaiseksi, niin olen todella kiitollinen siitä. Mutta mikä on tulevaisuus? Mulla on 10 vuoden päästä ensimmäinen lapsi ehkä menossa sitten ammatillisiin opintoihin ja onko sitten Suomen koulutusjärjestelmän taso se, että Suomen tutkinnoilla ei jatkossa pääse mihinkään muihin kuin sitten LEAN järjestämiin työpaikkoihin. Kiitti user seuraamisesta. Rölli laittaa, että oma poika pääsi ylioppilaaksi kirjoja avaamatta. No sama vika, mä lopetin No, ei tämä uusi ongelma. Mulla oli 9,7 keskiarvo kasilla ja sen jälkeen mä en avannut kirjoja ollenkaan ja kirjoitin ylioppilaaksi ja sit kun mä aloin tekemään MBA-tutkintoa, niin sen jälkeen sitten kyllä kostautui. Eli mä oon nähnyt siis ton suomalaisen opintomaailman ja sitten yliopistomaailman Briteissä ja sitten taas yliopistomaailman Briteissä löi kyllä sit silmille, että sitten joutui oikeasti alkaakin tekemään töitä. Räppi Jusa, moi moi. Hei, koska tehdään, mulle joku täällä lupasi tehdä biitin taustalle, niin mä saisin oman räppibiisin. Mä myyn tämän kaikkeen. Vasemmistoliittolaiset haluaisivat vain, että kaikilla olisi yhtä kurjaa. No siihen tämä johtaa. Kiitti Jok seuraamisesta, kiitti Ale seuraamisesta. Eelis laittaa, että jos tämmöinen vero tulee, muutan ulkomaille heti, kun olen saanut ilmaisen koulutuksen. No mitä sä Eelis, niin kuin tässä puhuttiin, niin mitä sä teet sillä koulutuksella, jos sä et pärjää sillä ulkomailla? Tämmönen niin kuin hirveän isona riskinä Eelis Kyko, että mitä se suomalainen ilmainen koulutus, että jos sä saat Suomessa tutkinnon, mutta se ei kelpaa missään muualla maailmassa. Jos sä oot suomalainen kauppatieteiden maisteri ja sä joudut siivoojaksi, kun sä lähdet Lontooseen, että kukaan ei arvosta sitä sun tutkintoa siellä. Niin kuin nyt on menossa. Jos me ollaan PISA-tilastoissa, ollaanko me 17 tällä hetkellä, niin sehän tarkoittaa sitä, että 16 muuta työnhakijaa valitaan sua ennen. Ja sitten kun sä kerrot sillä 1000 työnhakijan määrällä, niin sulla on 1600 sua ennen, mitkä valitaan pelkästään sen takia, että suomalaisesta koulusta paskapaperitaskussa tarttisi tehdä jotain.
itselläni on satojen tuhansien omaisuus, vaikka olenkin työtön, laittaa filosofifani. Niin, mutta nyt edelleenkin, miksi sä haluat sanoa itseäsi työttömäksi? Kiitti Jenni seuraamisesta. Kiitti Ankoista. Nyt tulee Ankkojakin. Kiitti Sauli. Kiitti Valtteri seuraamisesta. Joo, ottakaa seurantaa. Mukava lähetys ollut tänään. Hei, 113, 115 yhtäaikaista seuraajaa. Lakaaks mulla tää live? No terve, Karri. Tänään tulee kyllä hurjat katsojamäärät. 1600 katsojaa ja vasta puoli tuntia menty liveen. Ole äidille kiitollinen. No äidille ollaan aina kiitollisia. Moro Enni Mikkonen, kiitti seuraamisesta. Hodari Expodari laittaa. Syylliset ovat poliitikot, jotka käyttävät mamuja vipuvartena vuokraaminsa asuntoihin. No tämä on se Kojamo. Me tullaan Kojamossa tekemään lisää juttuja. Hei, kannattaa käydä katsoa tuon mun ja Aidon Gangsterin haastattelu, löytyy YouTubessa. Siinä puhutaan tästä Kojamosta jo aika paljon. Ja meidän täytyy ottaa varmaan tuon Aidon Gangsterin kanssa vielä uusi haastattelu liittyen sitten tähän Kojamo-keissiin. Mutta siitä on tärkeää alkaa puhumaan enemmän. Alele laittaa, mitä ajattelet autokaupasta versus leasingistä? Mitä tapahtuu seuraavien vuosien aikana sillä alalla? En tiedä. Mä myös vastaan rehellisesti, sit kun mä en tiedä. Eli mä tosiaan myyn asuntoja, olen asuntokauppias, asunnon välittäjä Helsingissä ja en siis tiedä autokaupasta yhtään mitään. Sen, että olen ostanut pari autoa elämäni aikana, niin siinä on kokemus autokauppoista. Mutta hei, mä voisin kysyä tämän kysymyksen Aleelle mielellään joltain autokauppialta. Mä täällä TikTokissa tuotan sisältöä myös niin kuin myynnistä ja puhutaan suoramyynnistä, markkinoinnista aika paljon. Ja nämä kaikki kiteytyy. Te tiedätte välittäjäprofiilin eli meikäläisen ja sitten autokauppiaan. Siinä on varmaan ne Suomen tunnetuimmat myyjät. Sitten sen pölynimurikauppiaan jälkeen, mutta meillä kaikilla on yhteis siinä myyntityössä, suora myyntityössä. Niin jos heitä sattuisi olemaan yksi autokauppias, kuka haluaisi tehdä munkaan TikTokia, niin voitaisiin tehdä yhdessä ja saada vähän näkyvyyttä. Eli mä puhun näissä asunnot liveissä, niin kuin näette, tällä hetkellä 117 kuuntelee tätä yhtä aikaa, ja tätä lähetystä on katsonut 2000 eri ihmistä tähän mennessä. Niin mä voisin hyvin haastatella sua ja sun autokauppaa. Tullaan kuvaamaan sinne autokauppaa ja tehdään sulle vähän näkyvyyttä. Ei maksa mitään. Ainoa vaan, että mä teen mielellään yhteistyötä, koska mä tiedän, että nämä yhteishaastattelut tekee myös mulle sitten lisää näkyvyyttä. Sen takia, jos käytte katsoa mun YouTube-kanavaa, niin siellä on hyvin erilaisia ihmisiä haastateltavana. Se on tämän Asunnot Liven ajatuskin, eli haastattelen erilaisia ihmisiä. Mä tiedän, että se kiinnostaa teitä paljon enemmän kuin se, että mä pelkästään yksin puhun. Voinko myydä vanhempieni talon? Välitätkö? No niin. Sä laitat siinä sen hymymerkin. Tätä aina välillä kysytään ja jotkut on ostamassa mun kautta sitten sen oman vuokrakämppänsä, mutta tosiaan aina tämä on semmoinen hyvä pointti muuten, siis jos täällä on muitakin välittäjiä kuin seuraa, niin olkaa tarkkoina, että kuka sen asunnon oikeasti omistaa. Kyllä se tulee siinä vaiheessa selville, kun te tilaatte isännöitsijätodistuksia yleensä. Mulla tuli tuossa vastaan yksi keissi, missä otin asunnon myyntiin ja isännöitsijätodistuksessa olikin eri omistajat kuin myyjät ja sitten vielä selvisi, että isännöitsijätodistus oli virheellinen. Nämä on aika sitten saattaa olla mutkikkaita juttuja nämä omistusasiat, mutta aina siis myyn vaan niiden asuntoja, ketkä sen asunnon oikeasti omistaa. Vasemmisto elää sairaassa kuplassa, kommentoi Jyysäri. Joo, TPH, ei tuo lause ole ihan totta. Mikä lause, mistä me puhutaan? Exterminator, kiitti seuraamisesta. Totta kai ihmeessä seurataan. Ja käykää he tilaamassa myös toi mun YouTube-kanava. YouTube-kanavalta löytyy lisää sit pidempiä haastatteluita. Ja tosiaan tässä, jos löytyisi autokauppias, mä etsin myös sitten yhtä pizzeriaa Helsingistä, minkä kanssa tehdään yhteistyötä. En ole pummaamassa ilmaisia pizzoja, vaan mä haluan myydä teidän pizzoja enemmän, mutta mä haluan vähän yhdessä siitä näkyvyyttä. Voi helvetti vasemmistoliittoa, veneily ja kaikki muu kiva, niin jos sulla on miljoona vene, alkaa maksaa. Seik laittaa, uutta veroa kehiin ja hassataan nekin rahat ilmastohössötykseen. No Seikki, sinne sunkin fyrkat menee.
Jyysenraitta, eikö tuo omaisuusvero ole jo käytössä Suomessa? Tämä taitaa olla siis nyt uusi vero, eli varallisuusvero. Tosiaan omaisuusverohan meillä taitaa ollakin, mutta niin kuin huomaatte, niin täältä tehtaasta tulee jatkuvasti lisää veroa veron päälle. Ja sitten tämä on se, että täällä olikin jo kommentti, että ei musta tule ikinä miljonääriin. No ensinnäkin luottakaa ittenne, kyllä teistä tulee kaikista miljonäärejä jonain päivänä. Todellakin, ja jos nämä jatkaa vallassa, niin teistä tulee nopeammin miljonäärejä, kun te uskottekaan. Te ette tule olemaan vauraita, mutta noin niin kuin nollissa te tuutte olemaan miljonäärejä. Eli jos tämä sama rahapolitiikka jatkuu, niin me tullaan vaihtamaan euron nimi euroliiraksi. Ja euroliiraa lyödään nolliin niin paljon perää, että niitä riittää kaikille. Ja silloin me ollaan kaikki miljonäärejä. Ja me tullaan kaikki maksamaan sitä varallisuusveroa, jotta tämä homma pyörii. Ja loppujen lopuksi, tiedättekö te mitä? Me ei tarvita rahaa ollenkaan. Työ tekee sitten meidät vapaaksi. Ipperoosa laittaa, miljonäärelle ei tunnu missään vähän laittaa rahaa Uber-köyhille, mutta mikä on köyhä? Näytä mulle Ipperoosa ensinnäkin. Hei, kiitti kommentista, ja tämä on just, mä haluan hyvää keskustelua, niin kerro mulle, mikä on köyhä, mutta kerro mulle, mikä on Uber-köyhä Suomessa. Uber-köyhä, itse asiassa jos tuon Y:n vielä vaihtaa U-ksi, niin Uber-köyhä, Volt-köyhä. Mä tiedän näitä köyhiä paljon Suomesta. On käppä, että miljonäärit on jotain superahkeria ihmisiä, ja ihmiset, joilla vaikeuksia ei. No, Tipperoosa, tästä me ollaan puhuttukin, ja tässä ei puhuta edes siitä, että kenen pitäisi olla ahkera tai menestyvä, ei puhuta edes siitä. Mä haluan kuulla tuon Tipperoosa, tuon sun määritelmän köyhästä, mikä on köyhä? Ja se mun pointti tähän on se, että mut kysytään paljon sijoittamisesta ja vauraudesta, onnellisuudesta elämässä, ja mä puhun paljon siitä, että sijoittakaa ensin itteenne. Mutta nyt mä haluan kuulla Ipperoosa sun kommentin, mikä on köyhä. Moro Sauli, tervetuloa takas. Kiitti Dragon seuraamisesta. Tässä Sam Trofan laittaa Ipperoosalle, että ei niitä miljonäärin pääomaa silti tarvitse verottaa pois. No, kun tää on se, Samtro, mun mielestä nyt asian ytimessä, että jos sitä pääomaa, ylipäänsä pääomia aina kun verotetaan, niin se on ensinnäkin se on kommunismia. Ja jos niitä pääomia verotetaan, niin meillä on vähemmän pääomaa, mikä on sidottu siihen, mikä ottaa riskejä. Ja nämä riskit on ne, mitkä luo sitä hyvinvointia Suomeen. Yksinkertaistettuna esimerkkinä, niin yhtään tehdasta ei synny Suomeen, jos ei joku sijoita siihen tehtaaseen pääomaa, rakenna niitä piippuja, ala myymään jotain tuotetta, mistä sitten saadaan niitä tuloja. Ja niitä tuloja kuuluukin verottaa. Eli kun tehdään voittoja, tehdään töitä, saadaan sitä rahaa omalle tilille, niin siinä on hyvä paikka verottaa. Ja siinä kuuluukin olla kohtuullinen verotus, koska niillä veroilla, sitten kun näistä riskeistä alkaa syntymään niitä tuottoja, palkkoja, niin siellä on se, missä sitä verotusta kuuluukin tehdä, jotta me voidaan sitten auttaa heikommassa osassa olevia, pitää meidän koulutustasoa, pitää meidän terveydenhuoltojärjestelmää ympärillä. Siellä verotetaan myös ne eläkkeet, jotta me voidaan pitää meidän eläkejärjestelmää yllä. Janne laittaa, että kyllähän se verotus on järkevä hoitaa niillä, joilla sitä rahaa on. No, tästä mä olen tosiaan eri mieltä, Janne, sun kanssa. Miksi tehdä töitä niin, että on miljonääri, jos siitäkin rokotetaan? No, smoky beef, tämä on juuri tämän päivän keskustelun kysymys. Sauli, nykyiset toimet tarkoitettu vain inflaation, ei stagflaation. No, tämän mä nostin, Sauli, tässä tosiaan esille. Mä taidan olla, sori, vähän kysymyksissä jäljessä, mä paan vähän vauhtia. Olisi kyllä hyvä pistää joku 1,5%, niin saataisiin ulkomaanapu kuitattua. No niin, hyvä, hyvä. Julius, kiitti, että jaat live, hyvä. Janne laittaa, joillakin se on verotettava kuitenkin, ei ainakaan niiltä, jotka elää kädestä suuhun, mutta kun tämä johtaa siihen, me ollaan Janne tästä keskusteltu, että pääoman verottaminen johtaa siihen, että kohta me kaikki eletään kädestä suuhun. Kardenko, jo paljon niissä suunnilleen vuokrat kalasatamassa, 50 neliö alkaen alimmat kerrokset. Eli Kojamon tuosta Kalasataman pilvenpiirteestä tulee
Ture erikoislive jahka kerkeen tekemään. Ja sitten mä hei haluan siihen jonkun haastateltavan. Eli jos sä asut noissa Kalasataman tornitaloissa, niin pistä koodiin. Mä haluaisin haastatella sua alueesta ylipäänsä. Ja sitten tehdään siellä se erikoislive-jakso tuosta Kojamon Kalasataman tornista. Ja seurataan vähän sitä, miten se tilanne kehittyy siellä. Fuck TikTok laittaa, että näin saadaan varakkaat ihmiset muuttamaan Suomesta, koska kuka haluaa tehdä töitä, kun sut ryöstetään. No, mä kutsuisin kans ryöstöksi, eli pääoman verottaminen, niin se on aina kommunismia, ja kommunismi on käytännössä sit pääoman ryöstämistä. Joo, veneily, moi Rätty. Ali Ibram, kiitti seuraamisesta. Mä koitan vähän kelata, että pääsee. Kiitti Joni seuraamisesta. No tää on siis tää huono, siis tää ei ole väärin sanottu fuck TikTok, että tässä maassa on niin outoa, että mitä enemmän tekee töitä, niin sitä enemmän sulta otetaan pois. Tää ei siis millään lailla ole huonosti sanottu, mutta tää on tosi huono, että ihmiset joutuu ajattelemaan näin. Sitten hei, älkää Samtrofan, älkää puhuko tällä hetkellä inflaatiosta. Se on semmoinen iso taloustieteellinen asia, mihin mä haluan puuttua, mihin mä haluan herättää siitä keskustelua. Eli toimet, mitä tällä hetkellä tehdään Suomessa ja mitä poliitikot, te näette vasemmistopoliitikot, ja itse asiassa suurin osa poliitikoista puhuu inflaatiosta. Mutta tämän hetken taloustilanne, me ollaan stagflaatiossa valitettavasti. Se pitää uskaltaa sanoa ääneen. Ja stagflaatiota, jos korjataan inflaation keinoilla, niin se johtaa sitten sen stagflaation vaan kiihtymiseen ja pahimmillaan sitten syvään lamaan. ASD laittaa, Suomessa yliopistossa joutui vähän opiskelemaan aiemmat lukematta läpi. No tämä on se ongelma. Tämä on sen ongelma. Ja mä näin tämän jo sitten niin kuin aikanaan, kun itse opiskelin, niin mä tosiaan, mulla oli kasilla niin 9,7 keskiarvo, ja sen jälkeen mä lopetin lukemisen niin kuin kokonaan. Ja lukio läpi sitten lähinnä kotoa opiskelleen ja tai baarista, miten vaan. Ja sitten kun mä aloin tekemään MBA-tutkintoa, niin sitten mä huomasin, että kuinka helvetin paljon sitten joutui tekemään sitä ihan perusduunia, että pääsi sille tasolle, että pystyi suorittamaan niin kuin edes jonkunnäköisen tutkinnon. Mä oon itse tuosta Swansean yliopistosta valmistunut taas sitten, ja se on niin kuin brittikoulutusjärjestelmässäkin vielä hyvin kaukana sitten taas jostain Oxfordista, mistä jos sulla on paperit Oxfordista, niin sittenhän sä käytännössä pääset mihin vaan duuniin pelkillä papereilla. Mutta se, että sä Suomessa kuvittelet, että kun sä saat ne ilmaiset Hankkenin paperit, että sulla on maailma auki, niin sulle ei ole maailma auki. En siis dissaa sen enempää Hankkenin tutkintoa. Suomessa hyvä paperi ja erityisesti siellä tutustuu hienoihin ihmisiin. Ollut itsekin itse asiassa, mietinkin, en nyt kerro ketään julkisuuden hahmoa, mutta tuosta eräästä kohusta tuli vähän keskusteltua ja kattelin vanhoja juttuja, niin mä oon ollut Hankkenilla opettamassa itse asiassa yhtä startup-ohjelmaa. Kaiken näköistä tullut tehtyä. Te ette ole miljonäärejä, Jeesus Kristus, tämä ei vaikuta teihin. Hei, ooppa punakaarti joukkohaudassa, niin me ollaan kohta kaikki miljonäärejä, kun Li pääsee valtaan. Tämä talouspolitiikka, mitä vasemmisto ajaa, johtaa siihen, että me joudutaan kohta alkaa lätkimään nollia siihen euron perään. Sitten me ollaan kaikki miljonäärejä ja sitten me huomataan, että me maksetaan jokaisesta meidän taskuspitämästä eurosta jotain veroa. Tämä on se, niin kuin se ongelman ydin, että ihmiset ei edes ymmärrä, että tämä niin kuin varallisuusvero ja se pääoman verottaminen, että se ei koske mua. Ei se mua koske, kun mä en ole miljonääri. Tämä on se, mitä täällä hoetaan paljon, mutta hei, herätkää. Se, että ensinnäkin mun mielestä olisi hienoa, että kaikki pyrkisi olemaan, no ensinnäkin onnellisia, mutta myös sitten niin kuin vauraita. Se miljonääri nyt on jotenkin niin ysäriä ajatella, että miljonääri on se niin kuin mittapuu, mihin tavoitellaan. Zimbabwes koko kansa oli miljonäärejä, miettikää. Onko Zimbabwe hieno maa teidän mielestä? Nämä on sellaisia asioita, mä haluan herättää näistä keskustelua ja jutelkaa näistä keskenään, että hei, ootko sä Zimbabwes miljonääri? Tämä on semmoinen, että miettikää pikkasen. Digitalaita, jep, miksi luulette, että tämä vaikuttaa teihin jotenkin? No tämä vaikuttaa kaikkiin, ja sitten kun tämä vaikuttaa siihen, että jos pääomaa verotetaan, niin sitten ei ole niitä työpaikkoja.
se on se, mikä vaikuttaa viimeistään. Kukaan ei rakenna niitä tehtaita Suomeen. Ne tehtaat rakennetaan Suomeen niillä pääomilla. Sitten osa on varmaan digita mieltä sitä, että no rakentaahan valtio ne tehtaat, mutta se on kommunismi. Ja te olette nähnyt tuolla itärajan toisella puolella, menkää sinne Putinin jengiin sitten. Putin on nimenomaan tekee sitä, ja tällä hetkellä, jos nyt puhutaan Ukrainan sodasta, niin Venäjällä nimenomaan rakennetaan sotakoneita. Koko kansa rakentaa sotakoneita tällä hetkellä, ja siellä on töitä. Kaikille on töitä. Se on se, mihin kommunismi ja diktatuuri johtaa, ja mä taas itse kannatan markkinataloutta, kapitalismia ja ihmisten vapautta. Moppipoika, totuushan on myös se, että monien muiden maiden tutkinnoilla Suomessa ei tee mitään. No niin kuin mä sanoin, niin toi mun tutkinto MBA, siis mä oon Swansean yliopisto on jossain 40 joukossa niin kuin brittiyliopistoista, eli ei ole mikään arvostettu yliopisto niin kuin Oxfordi. Siinä näkee nimenomaan sen, että kun mä oon käynyt työhaastatteluissa niin kuin tuonne C-tason työpaikkoihin, ja siellä tulee aina se, että okei, että sä oot hyvä työkokemus, sit sulla on hei sulla on MBAkin tehtynä, että mihin sä, että olit sä Oxfordissa? No en ollut. Ja sitten se tulee vähän se, että sit sieltä aika monta, ketkä on Oxfordin tutkinnolla tai Harvardin tutkinnolla, niin ajaa ohi sit niihin koviin duunipaikkoihin. Ja sen jälkeen, sen takia mä oon sitten jäänyt tähän vähän tekemään näitä välittäjän hommia. Mutta se on just se, sit se sama, että jos sä väitän toi, kuka tää laittoi tosta? No meni jo vähän ohi nimimerkki, mutta moppipoika, että muiden maiden tutkinnoilla ei Suomessa tee mitään, ja arvostetuilla muiden maiden tutkinnoilla tekee Suomessa tosi paljon, että jos sä haet oikeasti kovia duunipaikkoja, niin tuut saamaan. Kiitti Aatu Jääskeläinen seuraamisesta, kiitti Tapper seuraamisesta, ottakaa seurantaa vaan kanavaa. Nyt kiinnostaa, että oletko sä muka tämän kannalla vai vastaan, kysyy Veneily. Siis olen ehdottomasti siis varallisuusveroa vastaan. Varallisuusvero ja kaikki pääomaverot on kommunismia, ja niitä ei missään nimessä pitäisi ottaa käyttöön tai edes ehdotella, niin kuin tässä vasemmistoliitto tekee. Itse mä haluan profiloitua kyllä niin kuin oikealle, selkeästi niin kuin oikeistolaisen politiikan kannattajaksi, vaikka mä nyt en halua politiikasta puhukaan, mutta mä oon kiinteistövälittäjän töitä tekevä asuntomyyjä Helsingistä, niin mulle on hyvin tärkeää se, että ihmisten varallisuus kasvaa, ja se on oikeastaan se mun työ, eli kun mä myyn asuntoja, niin mä haluan saada sulle siitä sun asunnosta paremman hinnan, enkä koittaa myydä sitä halvalla, koska varallisuusvero esimerkiksi. Valtteri Humaloja, kiitti seuraamisesta. No joo, hei Samtroffan, kiitti kun lisäsit, että tosiaan tämä, vaikkei tämä vaikuttaisi suoraan suhun, että sä et ole niin kuin koe itseäsi miljonääriksi tai tähän tulisi, niin tämä vaikuttaa nimenomaan Suomen talouteen ja yrittäjyyteen, ja ne, Suomen talous ja yrittäjyys Suomessa on ne asiat, mitkä tekee sen hyvinvoinnin, mistä sitten maksetaan ne koulut, eläkkeet ja muu perusturva. Okidoki, kiitti seuraamisesta. Hei, mä oon 84 viestiä jäljestä, sori Janne. Mä koitan kahlata eteenpäin. 133 yhtäaikaista seuraajaa, kiitos siitä, ja 2500 katsojaa yhteensä ollut tänään. Mennään kyllä tällä hetkellä, mä veikkaan, että ollaan suositumpi kuin MTV3 Ostos TV. Ja tää on ollut mun vähän tavoitekin, että tästä Asunnot Live-lähetyksestä, niin tästä tehdään suositumpi päiväohjelma kuin nämä turhanpäiväiset Ostos TV:t ja muut, mitä telkkarissa pyörii. Bitcoineista tulee, kaikki kannattaa laittaa bitcoiniin, niin menkää helpommalla pääsette, menette sitten kasinolle ja lyötte punaisen tai mustan, bitcoin täys uhkapeli. Moi ystäväiseni, rakkaani, niin oot mullekin, kiitti seuraamisesta. Coffee Bee, kiinnostavaa vihdoinkin, no sitä mä koitan täällä tehdä. Okidoki, onko se jo nyt niin, että suomalaisella korkeakoulututkinnolla ei pääse ulkomailla hyviin töihin? Sä joudut kilpailemaan. Suomalainen korkeakoulututkinto, jos nyt lyödään yliopistotutkinnot ja aletaan oikeasti niin kuin valitsemaan siis tuonne C-tason työpaikkoihin kansainväliseen firmaan työntekijää, niin sulla on ainakin 100 yliopistoa, mitkä menee koulupapereissa sun ohi. Mieti sitä. Aleele, kiitos rehellisestä vastauksesta. Olen itse ollut
alalla ja myynti kiinnostaa, joten nyt palaamassa. Hei Alele, jos haluat jutella autokaupasta tai autoliisingistä, niin pakoodiin, niin mä voisin pitää haastattelun, niin saat vähän näkyvyyttä sitten, mihin ikinä palaatkaan. Aleille sitten maailman tilannetta, niin autoja myydään aina, että no worries, asuntoja tullaan myymään aina, mutta se tässä pitää pystyä sitten vähän muuttua ja mukautua. Et se, että mullekin ensinnäkin iso kiitos huoneistoketjulle siitä, että ne supporttaa tätä mun lähetystä ja antaa mun tehdä niin kuin omalla tyylilläni asuntojen myyntiä. Mä voisin olla tämänkin ajan jakamassa vaikka niitä paperisia mainoksia laatikoihin tai soitella ihmisille kylmäsoittoja, milloin mä etsin ihmisiä, mitkä on kiinnostuneita myymään asuntonsa välittäjän kautta Helsingissä. Ja tää on siis mun omaa mainosta ja markkinointia tää ohjelma. Mutta toki me jutustellaan täällä mielenkiintoisista aiheista. No okidoki, siis KTM-tutkinnosta mä nimenomaan puhun, että jos sä puhut, että sä oot KTM ulkomailla, niin ne kysyy, että mikä. Eli KTM, niin se on ihan hyvä kirjanpitäjä tutkinto Suomessa. Miljoona on pieni summa, joo. Nimeä 3 hyödyllistä asiaa, mitä miljonäärit on tuonut tälle maalle. Mä sanon yhden. Lukekaa toi koneen historia, sitten ymmärrätte, kaikki on niin helvetin kateellisia ja itkee, kun Herlin sitä ja Herlin tätä, mutta lukekaa koneen historia, niin te ymmärrätte, miten varallisuus ja ylipäänsä siis sosiaaliturvajärjestelmät ja muut, minkä pohjalle ne on Suomessa luotu. Ne on luotu yrittäjyyden pohjalle Suomessa ja se vauraus on pitkälti, no konetta on hyvä käyttää esimerkkinä, niin kaikki ne on ne, mistä miljonäärit on syntynyt. Ja koko se vauraus, mitä Suomessa, mistä me nyt nautitaan, hyvinvointivaltio, mistä me nautitaan, niin se on rakennettu sille alustalle, minkä suomalaiset yrittäjät on rakentanut tuo sotien jälkeen. Et se on semmoinen, niin kuin tämä H2O, hyvä ymmärtää, että se, että miljoonat, että ne tippuisi jostain taivaista jollekin ihmisille, niin ei se niin tapahdu. Joo, tyhmä idea, F1-maestro, samaa mieltä siis tästä vasemmistoliiton ehdokasta. User laittaa, että vaikutat enemmän kokoomuslaiselta kuin perussuomalaiselta. No mä en tässä nyt, mä siis teen asuntovälittäjän töitä ja en halua sinällään niin kuin politiikasta ottaa sen kummemmin kantaa, mutta tämä aihe, tämä liittyy niin oleellisesti tähän Asunnot Liveen, vaurauteen, asuntosijoittamiseen. Ja mä puhun erityisesti nyt niin kuin kaikkien stadilaisten asuntosijoittajien suulla, että haluatteko te maksaa tämmöisiä varallisuusveroja? Haluatteko te optimoida teidän omaisuutta mahdollisimman pieneksi, jotta ei joutuisi sitten siitä pääomasta maksamaan veroa, mikä on täyttä kommunismia? Kauheita soopaa nyt suolat työveron alas, omistamisen ylös, laittaa Jarno. No siis kokonaisverotusta pitäisi myös laskea. Omistaminen ei tuota mitään. No mistä ne tehtaat? Mä taas puhuin Jarno hei tuosta koneen historiasta. Satutko tuntemaan koneen historian? Se on semmoinen, että mun mielestä toi Herlinin kirja ja koneen historia kannattaisi kaikkea. Se pitäisi opettaa niin kuin viimeistään 3. luokalla alkaa lukemaan sitä. Niin ihmiset ymmärtäisivät, että mistä se suomalainen vauraus on syntynyt. Mistä on syntynyt se, että me voidaan nauttia tämmöisestä hyvinvoinnista tällä hetkellä? Ja omistaminen ei tuota mitään, niin tämä on se perinteinen Jarno, taidat olla kommunisti, malli, missä taas sitten valtio omistaa kaikki tuotantotyökalut ja missä valtio päättää, että mitä sä teet. Ja tällä mallillahan me loppujen lopuksi, niin meillä ei ole, eihän me tarvita edes rahaa, eikö niin? Hei, sori, mä oon tosi paljon jäljessä näköjään. Yyperköyhä on sellainen, joka ei saa rahaa mistään ja he eivät pysty maksamaan kattoa pään päälle ja elää leivänmuruilla. Mut kössi, kun ei tämmösiä ole Suomessa. Suomessa kaikki on oikeutettu asumistukea ja perustoimeentulotukea. Ei ole Suomessa tällaisia, mitkä eläisi jollain leivänmuruilla. Sitten, että jos kaikki raha menee bitcoineihin ja kaljaa, niin sit voi olla, että joutuu syömään leivänmuruja, mutta sitkin sä päätät itse. Iot vaan laittaa, köyhän raja voisi olla tuloina palkkaalle 3000 euroa kuukaudessa. No osa kuukausista, niin hei, mäkin olen köyhä. Toi on aika raju. Se, että 3000 euroa tienaavia Suomessa, niin niitä on aika paljon.
Köyhä on se, jolla ei ole säästöjä yhden kuukauden kulujen vertaa. No täällä on taas yksi köyhä, moikka. Mä elän siis aika paljon luottokortilla, provisiopalkka siis duuneissa, niin ne rahat kun tulee aika pitkällä viiveellä siitä, kun tekee itse kauppaa. Ihminen, jolla luotot mennyt, on mun silmissä köyhä, eli kaikki Kardenkojo, kaikki yrittäjät, ketkä on tehnyt konkurssin, niin on sun mielestä köyhiä. Köyhä on se, joka ei tule toimeen tuloilla. No faktikto, tämän kanssa mä oon samaa mieltä, että siis kaikkihan meillä on Suomessa perusturva. Sitten miten ei tule sillä toimeen, niin sitä mä ihmettelen. Katso pään päälle ja ruokaa, sen Suomi kyllä tarjoaa. Velikoo, kiitti seuraamisesta. Moppipoika, köyhä joutuu miettimään, laittaako rahat ruokaa vai siihen, että pääsee käymään lääkärissä. No, Suomessa on ilmainen terveydenhuolto, sitä ei tarvii miettiä. Samtrofan, no tästä mä Jarnolle vastasinkin, että joku ne firmat omistaa vai pitäisikö valtion mielestä omistaa kaikki. Joo, no tämähän on nimenomaan se kaiken ydin. Pia Wilber, moi moi. Olisipa Suomessa vain kohtuullinen verotus. No siitä me varmasti kaikki puhutaan, että niin kuin toimet ja verosuunnittelu niin kuin valtion näkökulmasta niin pitäisi ajaa siihen nähden, että Suomessa olisi kannattavaa yrittää ja menestyä, koska silloin sitä verotettavaakin on enemmän. Pohjoismaista verotetaan eniten ja meillä on silti miljonäärejä, ei se vaikuta. No meillä on punakaarti, niin hyvin vähän miljonäärejä Suomessa verrattuna meidän naapurimaihin. Me ollaan 60 000 euroa keskimäärin köyhempi kansa kuin esimerkiksi Espanja. Joo, just tämä, että miksi moni yritys siirretään ulkomaille. Tämä on iso riski ja tässä mä suosittelen nimenomaan lukea tuon Herlinin elämänkerran ja ymmärtämään sen koneen historian. Ja kone on yksi ainoista suomalaisista yrityksistä, mikä on siis yritysostoilla kasvanut merkittävää markkina-asemaa maailmalla. Ja tämä on niin kuin iso ongelma tosiaan tällä hetkellä, että yritykset siirretään ulkomaille tai sitten moni suomalainen startup ja pieni kasvava yritys, niin myydään ihan liian aikaisessa vaiheessa ulkomaille. Silloin ne pääomat tosiaan ei ole Suomessa, ei meillä ole mitään verotettavaa, ei ole mitään hätää, liivetään hyvin tätä. Vamosilkki kiitti seuraamisesta. Jos käyttää 10 tuntia TikTokin katsomiseen päivässä, niin on varmaan miksi pysyt köyhänä. Totta, älkää olko liikaa laitteella. Mulla on aika tiukkaa koittanut itselleni pitää lipsuun välillä kyllä siitäkin, että mä pidän tunnin tätä Asunnot liveä. Tänään houkuttelee kyllä pitää vähän kauemmin kuin 140 seuraajaa yhtä aikaa. Ja mä pääsen kysymään tässä 140 ihmiseltä näin livenä, että oletko harkinnut asuntosi myyntiä. Tai jos sun vanhemmat on harkinnut asuntosi myyntiä, niin kerro niille, että Markku välittää. Mutta mä joo, siis oma päivärytmi, niin tunnin verran teen Asunnot liveä ja tunnin verran pyrin tekemään sitten ammattimaisesti sosiaalista mediaa, eli julkaisen vähintään yhden videon päivässä ja sitä kautta siis tämä on mun omaa asiakashankintatyötä, mä pääsen kysymään ihmisiltä, että oletko harkinnut asuntosi myyntiä ja kertomaan, että minä välitän. Mummi asuu vieressä, okei. Okay. Koetko järkeväksi yrittäjänä maksaa eläkettä enemmän kuin on pakko? Mä oon siis tällä hetkellä työntekijänä, mulle tulee palkkatulona ja mun mielestä ei ole järkevää, että mun työnantaja joutuu maksamaan ihan helvetillisiä työnantajamaksuja. Se on sitten toinen tarina. Yrittäjän eläkevakuutushan käytännössä on vapaaehtoinen ja YEL-järjestelmä kyllä kieltämättä kaipaisi remontin, koska YEL-järjestelmästä taas sitten vaikka sitä maksaisi suhteellisen korkeatakin vapaaehtoista eläkettä itselleen, niin siitä hyvin vähän sitten suhteessa mun mielestä liian vähän päätyy sitten siihen omaan eläkkeeseen. No Smoky Beef, muistan nyt, että Vasemmistoliitto on hallituksessa ja mun mielestä SDP toteuttaa tätä ihan samaa politiikkaa. Pekka Jaakkola, mistä me puhutaan? Mä tipuin tosta. Kerro siitä, miten
alipalkkaisia verotetaan vuosilomista ja aina vaan työtä lisätään, ylitöitä täytyisi. Mä vähän tipun nyt kysymyksistä, täällä on vähän liian, mä koitan nyt selaa näitä kysymyksiä vähän nopeammin. No kymrats täällä, mä oon täysin samaa mieltä ja nämä verot kyllä iskee pahiten keskiluokkaa, juuri näin. Geosysteem, moro moro, pitkästä aikaa Geosysteem. Sijoitan itseeni tällä hetkellä. Ja sitten totta kai tämä aika, mitä mä täällä käytän, niin luon siis tässä omaa uraani eteenpäin. Joo, vihreä siirtymä, ajetaan yritykset muihin maihin saastuttamaan. Kyllä. Kiitti Samtrofan seuraamisesta. Miljoona markkaa, realistinen tavoite, hyvä Harjuska. On punakaarti. Mä en yritä saada ketään toisiaan vastaan. Mä yritän saada teidät ajattelemaan niin kuin omilla aivoilla. Se on ainoa, mitä mä yritän, jos mä täällä jotain yritän tehdä sen lisäksi, että mä myyn asuntoja. Ja etsin tosiaan ihmisiä, ketkä harkitsee oman asuntonsa myyntiä. Ja tässä samalla haluan kysyä, että oletko harkinnut asuntosi myyntiä? Kiitti user seuraamisesta. Vai Putin on nyt kapitalisti sitten? Okei. Hei Nulilta, Nulu, tätä mä mielellään avaisin vähän enemmän. Ei markkinatalous tarkoita vapautta. Mikä on sen vapaampi järjestelmä kuin markkinatalous? Jokuhan viitekehys meillä pitää aina taloudessa olla, että mitä niin kuin joku joukko seuraa. Jos me tehdään kaikki niin kuin erilaisia systeemejä, niin sekään ei oikein toimi. Reiska, moi moi. Reiska laittaa, että Suomihan on nykyään aivan järkyttävä surkea maa. No tässä on nyt ollut esimerkiksi PISA-vertailussa niin tosi surkeata kehitystä Suomessakin. Kiitti Jarno seuraamisesta. Kiitti Kairo seuraamisesta, kiitti Kira seuraamisesta, kiitti Teemu seuraamisesta, kiitti Ortsa seuraamisesta. Kommunismi ajaa rahan pois Suomesta. No Jarno tiivistää aika hyvin sen, mistä tässä ollaan puhuttu. Eli sehän tässä on nimenomaan se ongelma, että pääoman verottaminen, se on aina kommunismia. Ja kommunismi ajaa sen rahan pois Suomesta. Ja mä nyt viittaan tähän, mut kysyttiin 3 esimerkkiä, missä miljonäärit on tehnyt jotain hyvää Suomelle. Mutta mä suostuin antamaan vaan yhden esimerkin, kone. Tutustukaa koneen historiaan siitä niin kuin yrityskaupoista, missä kone Suomen valtion rahalla kylläkin tai Suomen Pankin lainaamalla rahalla osti ruotsalaisen hissiyrityksen ja siitä tarinasta, mikä sitten muodosti koko koneen menestystarinan ja nyt sen sitten, että kun me kaikki persaukiset sitten Herlineelle ollaan kateellisia niistä vaurauksista, mitä Herlineellä on, mutta ilman konetta niin ja vastaavanlaisia hyvinvointitarinoita, kasvutarinoita suomalaisissa yrityksissä, niin Suomessa ei olisi tätä hyvinvointia, mistä me nyt nautitaan ja tuijotellaan tässä näitä meidän hienoja digilaitteita ja käytetään päivästä pitkä osa aikaa johonkin muuhun kuin ojan kaivamiseen tai niiden vasemman jalan huoppatossujen valmistamiseen. No veneily. Siis jos vasemmistoliitto ja SDP jatkaa hallituksessa, niin tuutte näkee, että pääoman verotus lisääntyy. Kiitti Tomtsa seuraamisesta. Joo Jarno, tässä on Venezuelan ja sitten mä tykkään käyttää tätä Zimbabwe-esimerkkinä. Eli Zimbabwessakin niin kuin koko homma alkoi, no siellä vähän karummin, että siellä tosiaan tapettiin maanviljelijöitä, mutta siis anteeksi maanviljelijät, niin näette, että sama kehitys on Suomessa. Eli hallitusvaltiovalta hyökkää maanviljelijöitä vastaan ja sitten kehitys tulee olemaan se, että höpötetään inflaatiosta, vaikka käytännössä ongelma on vaan siinä, että meillä on stagflaatio ja pääomat ei ole tuottamassa maassa, missä sitten hyökätään kaikkiin sijoittajiin vastaan. Zimbabwe, kiitti Terse seuraamisesta. Paljon tuo vaikuttaa asuntosijoittajiin. No siis tämä vaikuttaisi kaikkiin, kenellä on varallisuutta ja haluaa sitä omaa pääomaa
pitää Suomessa ja sijoittaa Suomeen. Tämä tulisi vaikuttaa kaikkiin ja tämä syö sitä pääomaa ja siirtää sitä pääomaa sitten hankkeisiin, missä mitkä sitten vasemmistoliitto määrittelee. Mä mieluummin määrittelisin tai antaisin ihmisten päättää itse, mihin hankkeisiin sitten varansa käyttää. Eureus, kiitti. Mä vähän erityisesti haluan niin kuin näkyä, että mun mielipiteet on hyvin oikeistolaisia. Kyllä hyvä, että näyttää siltä, koska se yksi, en halua poliittisesti sinällään ottaa kantaa, mutta mä haluan profiloitua niin kuin välittäjänä sinne markkinatalouden puolelle, avoimen ja vapaan markkinatalouden puolelle, puolustaa kapitalismia, puolustaa sitä, että yksityistä pääomaa on mahdollista kasvattaa, asuntovarallisuutta ja sitä kautta luoda hyvinvointia Suomeen. Kiitti Alvari seuraamisesta. Peh kysyy, mikä auto mulla on. Meillä on, se on mun vaimonkaan puoliksi, niin meillä on Volvo V70, semmoinen tylsä perheauto. Mutta se vähän, mä haluan myös profiloitua tuon mun auton kautta, että kun mä meen arviokäynnille omakotitaloihin, niin mä en mene Bentleyllä siihen pihaan, että sä et maksa, eikä mulla ole rahaakaan Bentleyhin, sä et maksa siinä välityspalkkiossa turhaista mun Bentleytä. Mä hoidan välitysasiatkin niin kuin hoitaa se Volvo V70 meidän matkan käynnin hyvin turvallisesti, hyvin luotettavasti ja kuitenkin laadukkaasti. Mä oon sellainen Volvo-mies. Jyyseri laittaa, kaikki osittain valtio-omisteiset eivät ole kommunismia, ihmisellä ei saa olla liikaa pääomaa. No mä meinasin ensin lytätä Jyyseri, mutta enpä lyttääkään, koska on esimerkiksi satamat, vankilat, poliisi. Siinä on semmoisia valtio-omisteisia, että mä tietyillä toimialoilla, osittain energiatuotannossakin, täysin sähköverkossa, niin liputan monopolien, valtio-omisteisten monopolien puolesta. Silloin, kun ne on niin sanottuja luonnollisia monopoleja, että ei sähköverkkoyhtiöissä, niin niissä ei ole mitään, missä se pääoma toisi riskiä ottamalla jotain lisää hyvää. Että on näitä poikkeuksiakin. Eli luonnolliset monopolit toki sitten poikkeus, mutta se, että ihmisillä ei saa olla liikaa pääomaa, kun rajataan nämä tosiaan vankilat ja poliisi, armeija pois, niin sitten ollaan samaa mieltä. Seuraava hallitus on luultavasti kokoomuksen, Smokey Beef laittaa, no se olisi ihan hyvää kehitystä. Usko pois laittaa, no joo, nämä sukupuolineutraalit kyltit ja näen, eiköhän ne ole jo nähty. User kiitti seuraamisesta, Alexander Simola kiitti seuraamisesta. Isi kysyy, että okay, got it, but eikö yleinen hyvinvointi tai muu sellainen ole tärkeämpää? No mä puhuin just, että miten sitä yleistä hyvinvointia luodaan. Ja yleistä hyvinvointia ei luoda sillä, että verotetaan pääomia, vaan yleistä hyvinvointia luodaan sillä, että luodaan Suomeen toimintaedellytykset yrityksille, että pystyy Suomessa kilpailemaan globaalisti ja sitä kautta tuomaan sitten tuottoja Suomeen. On punakaarti tulee tänne huutelemaan, että kokoomus talipää, okei. Joo, tästä user, mä tein TikTokinkin tästä varainsiirtoveron poistosta. Se on tätä ihan samaa vasemmistoliittolaisten kommunistien veropolitiikkaa, mikä johtaa kommunismiin. Kiitti veneily seuraamisesta. Joo, tämä on siis ASD, tämä on vaan kateushan se ongelma on. Työllistää keskiluokkaa ja jakaa rahaa ihmisille. Joo. En ole itse miljonääri tosiaan. Rahallisesti ainakaan. Kaikki tämä vaan nauttisi paremmista tuista ja eduista, kun tämä äijä joutuisi maksaa vähän lisää veroa. Sillä, että multa verotetaan vähän enemmän, niin sillä ei hirveästi tukia lisäillä. No mutta
toivoisi helpottaa hoitajapulaa, mikä aiheuttaa valmiiksi jo kuluja. Siis mikä hoitajapulaa helpottaa? Siis hoitajien kaikkia palkkoja Suomessa pitäisi nostaa. Ei hoitajat ole siinä mikään erillinen mä oon enemmänkin mun pitäisi tehdä, mä oon huolissaan IT-alasta. IT-ala Suomessa elää valitettavasti hyvin pitkälti valtiollisilla ja kunnallisilla fyrkillä. Ja sitten IT-ala maksaa käsittämättömän huonosti. Tradenomeille, mitkä valmistuu IT-alalle töihin, niin mä oon kuullut, että siellä maksetaan parin tonnia alkupalkkoja, mitkä on siis surkeampia kuin hoitajille. Mä ymmärrän, miten tämä niin kuin yhteiskunta elää näin paskoilla palkoilla. Kiitti Kirsi seuraamisesta. Aleksandre Simola, mikä suomalainen tutkinto on susta sit hyvä? Siis suomalaisista tutkinnoista, niin ensinnäkin se, mistä sä itse dikkaat, eli mitä alaa sä itse haluat tehdä. Ja suomalainen tutkinto varmasti antaa hyvän pohjan alaan kuin alaan. Mutta haaste on siinä, että jos sä haet kansainvälisesti huippupaikkoja, ja me ollaan PISA-vertailussa siellä, oliko se siellä 16 vai 17, niin se tarkoittaa sitä, että 16 maan hakijat meni sun edelle. Koska se, että jos PISA-vertailu, mikä siis alakoulujen oppimistasosta kertoo, ja antaa suuntaa, niin eihän suomalaisessa yliopistossa voida opettaa vaikeampia asioita kuin mitä sitten se aines, eli sieltä alakoulusta tulevat ihmiset osaa. Ja sitä kautta niin me ollaan aika surkeassa tilanteessa. Me puhutaan siitä, että me ollaan näillä veroilla ja lisääntyvillä veroilla saadaan sitten se ilmainen koulutus. Mutta eihän se voi olla niin, että me ollaan sitten siellä koulutuksen, se ilmainen koulutus on sitten bambumaan tasoa. Eile Mika, no tämä on just juurikin tämä, mistä me puhutaan, että ensinnäkin nyt se, että nyt ei ole, Suomessa ei ole inflaatiota, mutta tämä on just se haaste, että näillä toimilla, mitä tämä jengi vetää, niin me ollaan kaikki kohta miljonäärejä. Euroon lyödään, siitä tulee euroliira siitä merkistä ja siihen lyödään tosiaan Eile Mika, niin noita nollia perään ja sitä kautta meillä on sitten kaikilla miljoonia taskussa. Mutta se, että sitten onko se hyvä meidän talouden kannalta ja mitä niillä miljoonilla saa ostettua, niin se on sitten kokonaan toinen juttu. Kannattaa lukea, mitä Zimbabwessa tapahtui. Siellä ihan samalla lailla hallitus alkoi jahtaamaan maanviljelijöitä. Ja totuus oli sitten se, että sen jälkeen ei ollut oikein kivaa kenelläkään siinä maassa. CR Killer, kiitti ruusuista. Joo, toi on siis oo punakarttilainen. Tästä me ollaan täysin samaa mieltä sun kanssa on se, että työt ei maksa tarpeeksi. Ja miksi ne ei maksa tarpeeksi, niin yksi haaste on siinä, että jos yrityksiä verotetaan, yrityksillä on liikaa erilaisia sääntöjä. Mä nyt nostan yhden, mistä niin moni, mä väitän, että tässä on 100 katsojaa nyt yhtä aikaa, mä väitän, että 80 teistä ei ymmärrä, kuinka paljon työnantajat joutuu maksaa työnantajamaksuja. Se on se yksi iso osa, että jos 3 000 palkasta, minkä sä saat bruttona, niin työnantaja maksaa noin 4,5 tonnia, eli noin 1500 euroa menee jo valtiolle ennen kuin sä saat edes sen bruttopalkan. Ja ajattele, mikä summa se olisi, jos se 3 000 palkka nousisi vaikka 4 000, ja silti valtio saisi siitä yhdestä palkkapussista 500 euroa työnantajamaksuja. Kiitti seuraamisesta. Asuntosijoittajien vauraus kertyy veronmaksajilta. Iot vaan, me ollaan puhuttu tästä asumistuesta. Se on sitten yksi epäkohta. Ja asumistuki ja sen niin kun kertyminen asuntosijoittajille, niin se on epäkohta. Siihen palataan tuossa. Mä tuun tekemään haastattelun, kunhan nyt täältä löytyy joku. Hei, laittakaa mulle koodiin, jos asutte tuossa Kalasataman niissä tornitaloissa, Kalasataman pilvenpiirteissä, niin mä tuun tekemään erikoisjakson nimenomaan tästä. Iot vaan, asuntosijoittajien vauraus kertyy veronmaksajilta aiheesta. Mikä kaupunginosa on sellainen, mihin kannattaa Helsingissä sijoittaa nyt? Hei, mä alan lopettelemaan kohta tämän päivän Asunnot Live-lähetystä, mutta meillä on menossa siis top 3 äänestys nimenomaan siitä, että mikä on halutuin asuinalue Helsingissä. Tätä kysytään multa paljon. Mä tuun YouTubessa kertomaan kohta, mikä on mun mielestä kaikkein kannattavin alue sijoittaa Helsingissä. Mutta nyt mä haluan kuulla myös tämän Asunnot Liven loppuun teidän
teidän, mikä on halutuin asuinalue Helsingissä top 3? Voit äänestää vaan yhtä. Sä voit äänestää tätä koko kesän näissä mun liveissä tai sitten missä tahansa netissä kommentoimalla hashtag studytop3 ja sitten se kaupungin osan nimi. Eli se toimii missä tahansa sosiaalisen median alustassa ja mä tuun tekemään tästä sitten oman videon, eli mä kävelen nämä kaikki stadin äänestyksessä ääniä saaneet kaupungin osat läpi ja kuvataan niistä sitten liveen. Mutta se on studytop3, hashtagillä löytyy tuosta lisää tietoa. Mä en ole vielä itse siitä julkaissut, mutta mä tuun laittaa siitä, jahka mä saan ton päivän, milloin mä noin kävelen läpi, mutta se tulee olemaan tuolla elokuun loppupuolella. Siihen asti on aikaa äänestää studytop3. Studytop3 äänestyksessä tällä hetkellä Punavuori johtaa 11 ääntä, sitten täällä on Kulosaari 7 äänellä kakkosena ja Töölö ja Kallio 6 äänellä jakaa ton kolmossijan. Mä en nyt tuohon yrityskysymykseen. Hyvä, Tappere, ihan loistava. Luet pojalle iltasaduksi koneen historiaa pojalle. Mä oon tehnyt näin ja silloin kun omat lapset oli vauvoja, niin mä luin noita taloustieteen kirjoja ja muita ihan siis akateemista luettavaa niin iltasaduksi. Samalla lailla ne siihen isän äänen kuuli ja itse tuli harjoiteltua puhumista ja sitten luettua asiaa. Loistava Tapper idea. Joo, sijoittaja. Siis tämä on tässä nimenomaan se juttu, että jos yrittäjällä on 1 000 000 varallisuutta, niin sä maksat 50 tonnia siitä, vaikka ei tulisi mitään tuloja. Vaikka se sun yrityksen arvo laskisi, vaikka sä tekisit tappioa, niin silti sä maksat sen 50 tonnia joka vuosi. Sun pitää repiä sen jostain, muista se valtiolle. Ja se on se, mitä vasemmisto ei ikinä ymmärrä, että jos sulla on milli firmassa kiinni, niin sä voit olla itse asiassa aika köyhä itse. Mä tiedän tämän. Mulla on ollut yksi firma, missä oli 2 miljoonaa kiinni ja me ei 1,5 vuoteen pystytty maksaa palkkoja itselle. Sitten se olisi kiva, että mä olisin maksanut niin kuin jostain vielä 100 000 pitänyt repiä ilman omaa palkkaa maksaa siitä liille. Saat asian ytimessä. No, Recon Master olisi tullut vähän aikaisemmin lähetykseen mukaan. Mun pitää julkaista tämä. Tämä tulee YouTubeen tämä lähetys sitten myöhemmin. Tässä on tosi paljon hyvää asiaa. Niin käy Recon Master tilaamassa toi mun YouTube-tili markkumutanen.com, niin siellä lisää tästä. Mä koitan kelaa, että Sankari Manninen, moi. Roni Paavilainen, kiitti seuraamisesta. Ottakaa ihmeessä seurantaa kanavaa. Hei, täällä on, mulla on hirveä läkki näissä kysymyksissä, sori siitä, mutta tämä tulee YouTubessa varmaan paljon paremmin. Harjuska kysyy tuosta Espanja-asiasta. Eli Espanjassa tosiaan keskimäärin 60 tonnia rikkaampia keskimääräiset ihmiset kuin Suomessa. Sitten me puhutaan Harjuskaa, että Espanja on kehitysmaa. Joo, sijoittaja, just näin. Tämä on se, sä ymmärsit täysin sijoittaja tämän oikein. Eli harvalla miljonäärillä likvidejä varoja varallisuus yrityksessä. Pitäisi myydä yritys, jotta verot saisi maksettu. Tämä on just se, tämä on nyt, mä hei kiteytän tämän tähän. Mä en vastaile enää tähän aiheeseen enempää. Nyt käydään lopuksi vielä. Tämä on Asunnot Live ja tosiaan toi Study Top 3 äänestys. Eli TikTokin Studin kuumimmat asuinalueet äänestys on käynnissä nyt loppukesän ja mä tuun kävelemään sitten kaikki ääniä saaneet asuinalueet Helsingissä putkeen läpi. Tällä hetkellä johdossa Punavuori 11 äänellä, Kulosaari 7, mikä täällä oli, ja sitten kolmantena Kallio ja Töölö. Nyt mä kelaan vähän vauhdilla kommentteja, sori mä en enää kaikki kerkeen vastaa. Kiitti kaikille, ketkä on aloittanut seuraamaan. Tänään on ollut huikea lähetys. Tällaisena tämä pitää 4000 katsojaa. Ja täällä on tätä seurannut tälläkin hetkellä vielä 86 yhtä aikaa ja yli 100. 150 taisi mennä yhtäaikaista seuraajaa rikki. Jos sä haluat hyödyntää tätä näkyvyyttä ja sulla on oma yritys, mä mielellään haastattelisin sua siitä sen sun oman yrityksen näkökulmasta. No tuukse Ivari sanoo moi? Kiitti. No? Ja mitä me katsottiin mun liveä. Katoitteko te mun liveä?
Se on kaikki kattoo, kato liveen. Tämä on hyvä juttu. Mutta hei, jos sä haluat mainostaa sun omaa yritys täällä, se ei maksa mitään, jos sulla on jotain mielenkiintoista sanottavaa. Tehdään vähän yhdessä TikTokia. Mä kuvaan mielelläni sun yrityksestä. Mä esimerkiksi nyt etsin autokauppiasta. Mä voisin esitellä sitä sun liikettä, kertoa siitä positiivisia asioita, kertoa ihmisille, mistä ne kannattaa ne autot ostaa. Ja mä mielellään keskustelisin sit yleisesti myyntityöstä. Minkälaista työntä on kiinteistövälittäjän myyntityö, minkälaista myyntityötä on automyyjän myyntityö, ja puhuttaisiin vähän niin kuin tämmöisestä myynnillisestä näkökulmasta, ja toki mainostettaisiin samalla vähän toistemme palveluita. Joo, sori, mä oon hirveästi myöhästä näistä kommenteista. Mara kysyy, mitä kouluja mä oon käynyt, siis kauppateknikko MHT ja MBA mä oon koulutukselta. Tästä puhuttiin just, eli toi mun MBA-tutkinto, siis mä oon suorittanut se Swansean yliopistoon, mikä on semmoinen Englannin niin kuin yliopistojärjestelmässä, niin semmoinen about 40, tai sijalla 40, eli ei mikään hirveän arvostettu yliopisto. Hehkutit kokoomusta. Mitä huonoja päätöksiä kokoomus on mielestäsi ollut tekemässä lähihistoriassa? No noiden yritysten myynnit nyt on ollut iso virhe. Ja eikö kokoomus ollut myymässä muun muassa sähköverkkoyhtiöitä? Eli kyllähän sieltäkin löytyy näitä, mistä puhuttiin. IT-alan ammattilaisista. Hei, näistä mä tuun tekemään TikTokia, että onko ne nykypäivän orjia, IT-alan ammattilaiset. Mä näen, mulla on frendejä nyt, mitkä on paljon valmistunut siis tradenomeiksi. Tuot siis korkeakoulun puolelta 4-vuotisen tutkinnon jälkeen IT-alan ammattilaiseksi ja sitten palkka alkaa kakkosella. Mitä helvettiä. IT-alan orjat, se on semmoinen, mistä pitää pitääkin tuossa live. No, mitä? Mitä? Laitettiin mulle tykkäyttiin. Laitoitteko? No kiva. Hei, isi tulee ihan just laittaa ruokaa. Isi lopettaa vaan täällä tosi lastenhoitoteknisiä meininkejä. Siis pienimmäinen on tuolla isoveljensä kanssa pelaamassa fudista. En ole jättänyt yksin lasta heitteille. Kulosaarelle yksi ääni lisää. Kulosaari siirtyy 8. Mä otan nää Study Top 3 äänestystulokset, ja sitten mä tuun lopettaa tämän liven, vaikka mun tekisi mieli, kun mulla on 100 yhtäaikaista katsojaa, niin vaikka jatkaa koko päivä. Suutarilla, hei, nyt mä veikkaan, että kuka äänestää Suutarillaan, niin tietää jotain frisbeegolfista. Pitäisikö laittaa lisää frisbeegolfkenttiä Study? Kalasatamalle, missä mulla on Kalasatama? Kalasatama. Kyllä se täällä jossain on, mutta mä joudun nyt kirjoittaa se uudestaan. Mun pitää kirjoittaa nämä puhtaaksi, jotka mä saan tuon mun koodinpätkän toimimaan. Eli hashtag study top 3. Sä voit äänestää missä vaan internetissä. Laita siihen hashtag study top 3 ja äänestä sitä studin kuuminta, studin halutuinta asuinaluetta. Unohdetaan se, että missä olisi varaa asua, vaan äänestetään pelkästään sitä halutuinta asuinaluetta. Mä tiedän KGG Myllykylässä Myllypurossa, niin asuntojen arvot on huikeasti nousussa. Myllypuro on siis mun oma farmialue Helsingissä, ja täällä Pohjois-Helsingissä toimin siis välittäjänä. Kiitti Arpata seurauksesta. Hannes Koskinen, kiitti seurauksesta. Mikä sun nimi on? No mä oon Markku Mutanen, moi moi. Ja markkumutanen.com löytyy musta siis lisää tietoa. Älkää sotkeko muihin markkumutasiin, eli mä oon ihan oma itteni. Vaikka onkin vilkas, niin en ole se ADHD-markkumutanen, enkä ole ajanut kaivurilla ympäri Suomea, enkä ole myöskään tapellut kokkiohjelmassa. Eli meitä on sitten sukunimikaimojakin muutama, mutta markkumutanen.com löytyy. Mille se mä oon kovasti yrittänyt tässä puhua, että mä oon siis välitän asuntoja Helsingissä, eli työkseni välitän asuntoja Helsingissä, ja Asunnot Live siis ohjelmaa
varallisuudesta, asunnoista, sijoittamisesta ja ylipäänsä kiinteistövälittäjän työstä. Ja mä pääsen täällä kysymään teiltä, että oletteko te harkinneet asuntonne myyntiä. Ja kertokaa hei kotona, täällä on kuulemma paljon lapsiakin kanavalla, niin kertokaa myös sitten kotona, että Markku myy ne asunnot ja tekee teistä kodittomia. Ullanlinna menee tuohon Punavuoreen. Mä oon ympännyt nämä vapaasti nyt näin. Se on yksi syy varmaan, miksi Punavuori täällä johtaa 12 äänellä Helsingin halutuin asuinalue. Nurmelo Joonas, kiitti seuraamisesta. Shadowbanned, kiitti seuraamisesta. IT-hommissa alkupalkka on semi-matala, reilu 2 000. No siis hei, tämä oikeasti semi-matala, siis oikeasti sä saat 2 000 stadissa pelkästään asumistukea ja sosiaalisia tukia, jos et sä tee mitään. Miten helvetis IT-alalla alkupalkka, siis korkeakoulu valmistuneelle, millä on siis oltava jonkun verran työkokemusta, niin miten voi olla alkupala 2 000? Tämä on hei, hyvä keskusteluaihe. Tästä me tullaan pitää vielä liveä, koska mun huoli on se Suomessa matalat palkat ja se, että miksi meidän suomalaisten varallisuus on niin alhaisella tasolla. Ja mä haluaisin nähdä, että IT-alalla olisi enemmän hyvin tienaavia nuoriakin, jotta teillä olisi fyrkkaa ostaa näitä asuntoja, mitä mä tässä kauppaan. Meet töihin. No tavallaan mä oon töissä. Tälläkin hetkellä 60 ihmistä kuuntelee tätä mun markkinointia, niin kiitos vaan siitä. Tää jokien ja patojen tuhoamisesta, niin se, että onko mä sekopää, niin se jääkö teidän päätettäväksi, mutta on siis sitä mieltä, että tuo vanha kaupungin koske pitäisi räjäyttää ja mukava nähdä, että vihreät on ottanut tämän mun ajatuksen sitten mukaan. Mutta tosiaan tuosta jokien padoista, niin mun mielestä tosiaan niin suurin osa niistä pitäisi tuon vanhakaupungin kosken padon lisäksi niin räjäyttää ja ennallistaa nuo joet, jotta niihin muun muassa lohikalat pääsisi nousemaan. Siinä on paljon enemmän potentiaalia Suomelle kuin se, että siinä muutama kilowatti tulee sähkötehoa. Ja ei tietenkään räjäyttää hallitsemattomasti. Jos kiinnostaa muutenkin niin kuin tuo Vantaanjoen kehitys, niin käykää googlettaa Windsor-alueena ja miettikää, mitä Thames nousee Windsoriin asti ja miettikää sitä talousalueena. Siellä on paljon opittavaa meille, ketkä Vantaan joen ja kosken alueen kehittämistä mietitään. Sieltä ne voi suoraan kopioida ja kyllä mä näkisin niin kuin ton Tikkurilan tuossa niin mieluummin niin kuin Windsor-tyyppisenä asuinalueena kuin sitten tuollaisena betoni kerrostalopeltona. Kiitti Hurimus seuraamisesta. Hei, mä pääsin kysymyksissä nyt loppuun. Mä taisin muutaman jättää vastaamatta. Voitte käydä kommentoimassa mitä tahansa mun TikTokkiin, niin mä vastaan siellä, jos jäi joku keskusteluaihe auki. Huomenna taas Asunnot Live, näin niin kuin normaalisti lounasaikaan. Tänään oli aika huikea Asunnot Live. Meillä on yli 4000 katsojaa yhteensä. 65 seuraa vieläkin ja parhaaseen huiput, mitä mä näin, oli 150 yhtäaikaista katsojaa. Nyt hei, iso kiitos kaikille. Asunnot Live, ajankohtaisohjelma asunnoista, varallisuudesta, sijoittamisesta. Mä oon Markku Mutanen ja minä välitän. Kiitos kaikille. Tää oli huikea päivä. Tää löytyy hei YouTubesta. Ottakaa YouTube-seurantaa. Siellä on aika huikeat pätkiä kanssa.